Hei vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan perjantaina käytiin tuolla American Car Showssa ja oli tosi onnistunut ja kiva reissu. Seuraavaksi katsotaan pientä pätkää American Car Showsta ja mitä siellä oikein näkyy. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. La fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama.
Se on siisti fiilis, aina tunnee pitkät liipis. Se on siisti fiilis. Siitä puhuu jo kuukausliike ja pykälistä sisällä jo 5. Täällä vältetään turboviive, silti meille ei oo kiire. Kuuma asfaltti, ainakin 500 kaakki. Vehket laulaa raikkaasti ja rengasmyyjät nauraa matkaa pakki. Ei silti mikä Vatikaani, vaan savut tulee niinku olis valittu paavi. Tässä ei oo tärkeet se maali, vaan ne fanfaarit. Hei, no ne keskarin robis, kuka näistä on se kaikkein kovin? Epägeometrinen vektori, tää homma on ori. Aina silloin kun mä veesin pitkät liipis. Homma jiiris, ei mua haittaa pienet liipit. Se on siisti fiilis, aina tunnee pitkät liipis. Se on siisti fiilis. Onhan se mega vähän hankkeet, jos ei kuvalla ne holsetin palket. Ilman sitä laimeet oksasi, vaikka et kysynyt vastasi. Tai sit pitää olla V8, 6 litraa, just mittasi. Laske maljasi, sun suultasi, 24 niin pesulasi. Veidataan turha puhe, nyt on jo kotelot tulles. Kaikki sit tykkää salaa, ihan sama kuka mistä pallot palaa. Et sä tykkää, aika synkkä, missä vika, kääri hiha, katse vakaa, anna hanaa. Perä alas, pala ratas, maksimum ata. Totta kai sieltä tarttuu myös mukaan muutamia ostoksia. Aloitetaan vaikka pienemmistä. Tämä muki. Mies sanoi, että meiltä puuttuu vielä Bemari-muki, missä on mun kuva. No, ehkä meissä on samaa näköä. En tiedä. Sitten tarttu yksi meidän molempien lempibändin tämmönen fanimuki. On kyllä ihan huikea. Me ei ollut tarkoitus ostaa tää jo jonkin aikaa, mutta ei olla saatu aikaiseksi. Nyt niitä oli siellä myynnissä, niin päätettiin ostaa. Moi! Päätettiin tosiaan ostaa tää. Sitten Sitten ostettiin tämmönen Autoluden pesusetti. No, killeri. Tosiaan tämmönen Autoluden setti tuli ostettua, kun oli tosi hyvässä tarjouksessa. Ja oon itse tossa miettinyt, että pitäis tilaa Autoludelta pesuaineita, mutta en ole saanut aikaiseksi, niin tämähän sattui oikein sopivasti, kun niitä sai suoraan messuilta ostettua. Tämähän tosiaan sisältää muutamia tuotteita. Eli tämmönen King Karturin All Purpose Cleaner. Tää on sisätilapesuaine. Sitten tämmönen vannepesuaine. Tai no miksei mullekin, mutta itse ajattelin pestä vanteita tällä. Tää on muuten ihana värinen. Se ei näy ehkä tässä videolla. Tää on ihana semmonen pinkki. Tosi semmonen niinku hot pink värinen. Sitten on ihan autoshampoo. Pakko myöntää. Tääkin on ihan huikean värinen. Siis nämä värit on mahtavia. Ja tää on vihreäomenan niin, tuoksena. Tuskin ainakaan makunen, mutta niin. Sitten on tää Pre-Wash esipesu, ehkä joku tämmönen systeemi. Niin tää tulee kyllä hyvää käyttöön. Yleensä on vaan pessy suoraan jollain saippualla. Mutta perehdyin vähän asiaa ja tää on kätevä ainakin. Mitä olen lukenut. Sitten tuli kaksi tämmöistä
harjaa, saa kaikki pienetkin välit pestyä. Tätä olen kaivannut erittäin pitkään. Eli pesuhanska, pesukinnas. Tää siis, en tiedä kauan kestää, mutta tää tulee erittäin hyvään käyttöön. Sitten pari pyyhettä. Ja no, näitä ei ole ikin liikaa. Ja sitten tosiaan tää ämpäri. Ja varoitin jo miestä ja poikaa, että tämä ämpärihän pysyy autonpesuämpärinä, eikä käytetä yhtään mihinkään muuhun. Koska meillä on aina vähän pulmaa, että mikä ämpäri voitaisiin ottaa pesukäyttöön. Ja Autotudelta sain vielä 2 tällaista kaupan päällä. Nää oli aika kiva. En tiedä. Tekisi mieli periaatteessa maistaa, mutta haluaisin myös säästää, koska ne on kivan näköiset, mutta en tiedä. Saa nähdä. Ehkä joku päivä, kun pesen autoa samalla, niin juon. Olisi sopivasti tuon vanin pesu eessä, niin saa nähdä. Ainakin pitää testata nuo pesuaineet siihen. Tulee varmasti video sitten siitä. Sitten näiden lisäksi tuli ostettua vielä juliste. Tuon Sleepers bändin juliste. Sitä ei nyt tässä ole näyttää. Vähän ilmakuivattua kinkkuu ja juustoa. Nyt niitäkään en nyt rupea tuota rahaamaan. Sitten poika halusi semmoisen pienen pääkallo avaimentarän. Ja semmonen ostettiin hänelle. Ja hirveästi kaikkia esitteitä ja tarroja ja kaikkea. Autodudelta sain myös Wunderbaumeja. Tai niinku niitä ilman raikastimia. Ei ole Wunderbaum. Tällä videolle ei varmaan muuta nyt oo. Niin palataan ensi videolla. Me ruvetaan valmistautumaan. Meillä on maanantaina tyttären synttärit 6V. Niin pitää vähän laittaa paikkoja valmiiksi ja valmistella herkkuja ja näin. Niin seuraavat muutama päivä menee niiden parissa. Ja tosiaan käykää katsomassa TikTokista. Meillä on auto tullut myyntiin. Jos kiinnostaa, niin ostakaa pois. Mutta kiitos kun katsoitte videon ja tervetuloa uudestaan katselemaan. Ja pysytte perässä kun seuraatte kanavaa. Ja niin, seuraatte kanavaa. Hei hei!